alkumetreiltä asti määrityksistä projektin läpivientiin ja projektin seurantaan, kaikkiin kokouskäytäntöihin, niin kaikki toimi hyvin. Et kokemus oli erittäin positiivinen. Tämä oli helppo projekti viedä läpi, jos helppoja IT-projekteja on olemassa, niin tämä oli sellainen. Nimi on Joni Pursiainen ja työskentelen Railers Finland Oy:llä ja tehtävänä on talousjohtajana toimiminen. Railers on 2000 hengen tämmöinen pohjoismainen ICT- ja insinööritoimisto. Me tarjotaan aika laidasta laitaa palveluita. On perinteistä teollisuuden suunnittelupalvelua, mutta meillä on sähköyhtiöille, sähköverkkoihin tai telekomyhtiöille palveluita ja tehdään myös paljon esimerkiksi tässä toimistossa niin rakentamista, sähkösuunnittelua ja LVI-suunnittelua. 2015 lopussa niin me lähdettiin uusimaan meidän talousjärjestelmää ja Innofactor valikoitui siitä monien toimittajien joukosta niin meidän partneristassa talousjärjestelmän kanssa. Me lähdettiin projektissa ihan oikeastaan alusta asti liikkeelle, että määriteltiin prosessit uusiksi ja määriteltiin, että mitä me halutaan sitä järjestelmältä ja sitten siitä vaiheelta tehtiin pilottiprojektikin välissä yhteen meidän tytäryhtiöön ja nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meillä on järjestelmä käytössä ja ollaan muutama kuukausi käytetty ja hommat toimii. Meillä ei enää tarvitse tehdä niin paljon manuaalityötä ja turhaa työtä järjestelmien välillä, vaan järjestelmät on integroitu ja tuottaa niin kuin kokonaisvaltaisempaa tietoa meidän käyttöön. Innofactor oli hyvä projektimalli. Se toimi hyvin ja se oli tietyllä tavalla hyvin määritelty, mutta pystyttiin myös joustamaan, kun projektin aikana tuli esimerkiksi projektin ulkopuolelta muutoksia, niin se toimi erittäin hyvin. Että mä olen ollut todella tyytyväinen siihen, miten kanssa Innofactorin kanssa on tehty töitä. Innofactorin kanssa me ollaan erityisen tyytyväisiä ollut niihin ihmisiin, jotka heillä on töissä. Heidän kanssaan on ollut hyvä tehdä töitä ja asiat on saatu toimimaan ja he ovat loistavalla asenteella ja hyvällä osaamisella vieneet projektille. Kyllä mä voin Innofactoria suositella tällä kokemuksen perusteella erittäin lämpimästi yhteistyökumppaniksi.